Muotoista varas lähtöä harrastaa Henri Anierme täällä vasemmalla puolella. Mukana tuolla myöskin Santeri Hostikka, joten otetaanpa tämä aloitus uusiksi ja näin päästään viimeinkin starttaamaan tämän illan jännitysnäytelmä. Piakkoin täynnä Hilanderin uintiliikkeet. Ne näette kaikkia. Tämä tarkoittaa sitä, että siirtäkää hän pikkaisen pojat vasemmalle. Aspegren. Diava jolkottaa keskellä, Nobissin kautta pelataan keskustaan. Aspegren uudelleen, Tuuri siirrä tiputtaa alaspäin. Nobissi ja kovaa tullaan kylkeen. Mutta Raamikasa Nobissi pystyy pitämään pallon itselleen. Nyt tullaan kyllä heittämällä, eikä ole kaukana. Niin kuin sanottu, niin Nobissi tykkää kyllä laukua vähän kauempaakin. Ei tässä tietysti matkaa maaliin hirveästi ole. Parisenkymmentä metriä Nobissin laukaus lähtee vaarallisesti. Ja heti kun sitä tilaa annetaan, niin Kamerunin miehenee tykki kyllä laulaa. Ja tässä nähdään tilanne vielä uudelleen. Yksi, kaksi ja kolme miestä siellä on Nobissin keskellä. Ja vielä 50 minuuttia ensimmäistä jaksoa jäljellä. Ja kotiyleisö odottaa sitä avausmaalia. Ja no niin, no tietysti jos tähän päätyy tulee, niin se ei varmastikaan kovin montaa ihmistä täällä tyydytä, mutta varsilta haiskahtava tilanne, sen Ilves vielä selvittää. Aspegren keskustan kautta Ojala. Hasi. Ja nyt lähtee nuorukana liikenteeseen. Katsokaa, katsokaa miten tullaan. Lähdetäänkö haastamaan Hassan Seesaita. Kokemus vastaan nuoruus. Kasi vastaan Seesai. Pikku kissaa siellä. Ja sieltä lähtee keskitys ja kippoilee sinne takatolpalle. Ja lähellä on avustavan lippu nousee. Tilanne on paitsio. Huikea suoritus jälleen Tari Kasilta. Sieltä lähtee Hassan Seesain puolustuksesta huolimatta, mutta haetaan tällä pusky syötällä, mutta Ojala on paitsiossa, joten pallo vieras joukkueelle. Šiškovský. Sitten lähtee seuraava kaveri juoksuun ja täällähän ollaan täysin yksin Hilander. Loistavasti puolustaa tämän tilanteen ja sitten kova kontakti siellä Hilanderre. Hilander haistaa minkälainen vapari tästä saadaan aikaan. Ensimmäisen puolen viimeiset minuutit lähtevät käyntiin ja Vasurillahan sieltä lähtee nostoon. Ja sen siivoaa Jani Tanska kyllä pommin varmasti. Ja sitten lähtee Marius Nobissi juoksuun. Lähtee hyvin haastamaan Hassan Seesai mukana. Ja Seesai näyttää siltä, eikä pysty mihinkään. Nobissi tulee väkisin sieltä. Ja tässä jää kyllä Hassan Seesai täysin katsojan rooliin. Ojala, Nobissi uudelleen. Erikoisella tyylillä Nobissi tämän tilanteen rakentaa, mutta keskitys karkaa. Näytyisi näissäkin hommissa, se ollaan todettu moneen kertaan, että tyyli on vapaa, kunhan tulosta tulee! Eikä ole kaukana, Issa Tiava pääsee puskemaan. Helppo palanen Domjan Šiškovskille. Joukkue on tosiaan se parisen kuukautta pelannut tappioita. Ja sellainen putki, se on ehdottomasti kyllä erityismaininnan arvoinen, mutta paikka. Se sai heittoa antamaan. Dimitriev olisi keskustassa vapaana, mutta sinne palloa ei pelata, vaan Ilves kääntää nopeasti kahdella pelaajalla. Nyt tullaan kyllä heittämällä ja tullaan loistavasti. Ja Nobissi paikka ei ole todellista! Hui, mikä paikka Šiškovský! Hän ryöstää nyt kyllä Marius Nobissin Kamerunin miehen tilanteessa aivan täysin. Kaksi todella hermeettistä torjuntaa ja Lorenz Hertzin heitto antamaan nopeasti pallo peliin. Hertzin uudelleen. Keskustasta haetaan tällä kertaa Teemu Jänttiä. Mies on kadonnut kuvasta kyllä aivan totaalisesti tuon ensimmäisen puoliajan maalipaikan jälkeen. Alamyllymäki. Ohittaa kaksi lahtelaispelaajaa. Dimitriev jää siellä myöskin vähän ihmettelemään. Sitten haetaan Tari Kasi. Mies leikkaa keskelle. Vasemmalla olisi tilaa Aspegrenille ja sinne palveluksi pelataan. Taaminen myöskin odottelee omalla asema paikallaan. Luistavalla kikalla Aspegrenille uudelleen, joka lähtee laukaus. Ei lähde, vaan Alamyllymäki pelataan. Ja jälleen aivan häikäisevä torjunta pienestä kulmasta. Se laukaus lähtee. Šiškovský on hyvin sijoittunut tilanteessa ja reagoi loistavasti. Domjan Šiškovský on kuitenkin palannut erinomaisen ottanut lahtelaisten tolppien välissä. Viatkin. Tämmöstä sitten Aspegren.
Jaska Kreenä pallon juoksuun ja kyllä joukkueiden syöttötyöskentelyssä on eroa tällä hetkellä, kun yöllä ja päivällä Alamyllymäki ja ohittaa todella helposti. Ja sitten poikaa! Ja Noobissin laukaus ei mene paljon ohi, mutta menee tarpeeksi. Kunnas käy siellä aika lämpöisenä myöskin avustavan tuomarin suuntaan, mutta tässä nyt tietysti itkua ei auta tilanteen jälkeen, kun eli on edennyt jo Anier, Osipov myöskin mukana ja vielä pitää pallon FC Lahdella, se sai paikka, tästäkö tulee? Tule verkko heiluu, mutta väärältä puolelta. Korkea pallo ja vaarattoman näköinen se ensin on, mutta vielä sieltä pääsee kuitenkin Artjom Dimitrijev puskemaan. Kysymys, sivuraja heitto Ilvekselle, kun tästä nyt tulee sitten. Ei tule, vai tuleeko? Kyllä tulee. Nyt on vähän epätietoisuutta molemmilla puolilla. Tamminen Aspegrenille ja tilanne rauhoittuu. Siinä oli paikka lähteä nopeasti tikkaamaan. Järvinen lähti juoksuun paria Ilvesä ja puolustajaa vastaan. Loritz Hertzin hyvä pelaaminen sitten. Tampisen laukaus. Ja Žižkovskin huikea torjunta. Sitten lähdetään vasemman kautta. Tulee hyvän näköisesti. Osipovin syöttö, se on kuitenkin hankala. Tämän katkaisee Ilves. Tuure Siirra. Siirran nosto, Jokelainen. Se sai katkaisee Jokelainen uudelleen. Järvinen keskelle, Alamyllymäki. Alamyllymäki puolestaan nostaa sinne vasemmalle ja Tamminen siellä hiippailee jälleen kerran kohti 16 rajaa ja joko nyt, ai miten kauniit kikat ja nyt kyllä Dimitrijev, hän unohtuu siellä täysin, ai kun on jälleen lähellä ja kaikki lähtee jälleen liikenteeseen Eero Tammisen huikeasta pelaamisesta ja vähän on heitettävä löylyä myöskin virolaiseen. Jari Järvinen ottanut erotuomari siellä ja vähän puhalteleekin, että nyt ei muuta kuin pallo peliin, niin päästään ottelua jatkamaan. Iiro Järvinen paineen välissä. Auhi jalasta puolestaan pallo jälleen kerran tuonne korkeuksiin. Ja sitten jatketaan ja sitten tullaan Anier ja haetaan ihan kohtalaisen hyvä yritys. Tämä katkaisee Ilves, mutta pallo jää vieraille ja nyt sitten tulee Jevdet Gela. Oikealla painaa puolestaan Lorenz Hertz ja sinne pallo pelataan taitavasti pallo haltuun! Mikä paikka ja nyt sitten tuomarin pilli soi. Ja mikä on tässä lopulta sitten tuomio? Lorenz Hertz kovassa paikassa siellä. Ja lappu nousee, mutta se nousee Hertzille. Žižkovski kaikessa rauhassa jälleen tuota maalipotkua antaa. Sieltä se lähtee ja sinne se menee. Tämä siivoaa Ilves, Hassan Seesai palauttaa jälleen sinne Ilveksen alakertaa kohden, Osipov ei saa palloa pidettyä, takaa tulee Järvinen ja nappaa keltapaidolle, vieläkö tullaan kertaalleen, kyllä tullaan, Järvinen lähtee tikkaamaan. No se tikkaus päättyy siihen, nimittäin 3 minuuttia lisää täynnä.